Aloita ravistamaan käsiä. Tunne, kuinka rentous siirtyy pitkin käsivarsia myös hartioihin. Lähde pyörittämään kyynärpäällä isoa ympyrää. Ota hengitys mukaan. Hengitä sisään, kun käsi menee ylös. Ja hengitä ulos, kun käsi menee alas. Ankkuroi mielesi liikkeeseen. Vaihda kättä. Asahi-liikkeet ovat yksinkertaisia ja hitaita. Ajatuksena on, että kun keho hidastaa tahtia, myös mieli rauhoittuu. Tekemällä asahi-liikkeitä muutaman minuutin päivässä saat lisää energiaa työpäivääsi ja vältyt niskahartiaseudun jännityksiltä. Pyöristä nyt selkää ja sukella alaviistoon. Kämmenselät ovat yhdessä. Avaa kädet taakse. Liikkeen lopussa tunnet rintalastan ja rintalihasten venyvän. Laita nyt sormet vastakkain ja työnnä kädet ikään kuin seinää vasten. Katse on alaspäin. Avaa kädet selkäsi taakse. Peukalot osoittavat takaseinään. Ota sisäänhengityksellä ilmaa ja kierrä ylävartaloa sivulle ja työnnä kuvitteellinen pallo sivulle kaappiin. Hengitä hitaasti ja rauhallisesti. Nosta pallo ylös ja taivu sivulle. Pyöritä päätäsi. Katso ylös, näe linnun lentävän. Katso alas, huomaat oravan juoksevan edessäsi. Rentouta kasvosi. Hiero ohimoita myötä- ja vastapäivään. Tunne rentous. Hiero vielä niskaa. Ja kallon pohjaa, mihin niskalihakset kiinnittyvät. Sulje silmäsi. Hengitä ja tunne hengitys sieraimissa. Toinen hengitys, tunne hengitys palleassa. Kolmas hengitys, tunne kädet polviesi päällä.